Tervetuloa takaisin maailman lyhimmältä mainoskatkolta. Ja ellette vieläkään muista meidän tuomariemme nimeä, niin esittelemme heidät saman tien. Ensimmäisenä vuorossa on kukas mukaan kuin Conny Salminen. Conny Salminen. Ui. Kyllä. Terve. Ja tiedoksi vain, meillä on erittäin vakavia siis teknisiä ongelmia. Ehkä terveysongelmiakin. Joten palataan asiaan. Toinen tuomarimme on kukas mukaan kuin Orvokin turvallinen. Orvokki! Hinä, siis kaikkia hinä. Kuka siellä luuraa? Koska te olette nähneet pimeää puolta, niin vielä niin menen takaisin katsomaan. Nyt tulee niinku kauhea määrä synttärionnettelua. Joten eiköhän pistetä tämä show taas käyntiin! Ensimmäinen esiintyjämme ovat jo ennestään tuttuja. Hehän ovat tietenkin Paavo Pessukarhu ja Palle Pandakarhu. Olkaa hyvä! Joo, niin... Okei, no nyt... 3, 2. Missä on musiikki? Minä haluan musiikki. Minä ei pysty jatkamaan musiikki. Mitä tämä onkaan? Parempi. Sekä Palle Pandakarhu. Joten, mitä tuomarilla onko sanottava näin hienosta esityksestä? Kiitos. Sees! Tervepä taas. Niin, elikkä minun mielestä tämä on vielä mahtava tanssi. Omaperäinen, mielenkiintoinen, hauska ja muuta vain mukavan keltainen tanssi. Kiva! Jatko! Joo! Koska te ette ole nähneet pöymää puolella. Moi. Ja
sitten, mitä kanisaamisella on sanottavaa. Niin. Ai mitä mulla on sanottava? Tietenkin mulla on aina sanottava, mitä sä luulit? Niin. Ai niin, joo, tietenkin. Niin siis, niin. Niin, siis. Tää oli ihan ok. Ai niin, joo. Siis munhan pitää sanoa, oliko sitä jatkoa vai ei? Yleensä. Tää oli ihan ok, mutta... Surkee! Myöten nähdään jo äänin 1-1. Mitäs me heille teemmekään? Jatkoon. No sitähän minäkin, he menevät jatkoon! Joten seuraava esityömme, joka... Tietenkin pöliä. Mitä täällä tapahtuu? Joten seuraava esiintyjämme on kukas mukaan kuin... Ja myös kaivonaisena tunnettu Ilona Aurinkoinen. Moi. Huo. Siis mä olen Ilona. Ja mulla on muotisuunnittelijan lahjoja. Anna takas, kun esitellä minulle, siis teille, hienon kokoelmani. Kiitos. Kiitos. Det är en vana. Tack så mycket för pratstunden. Tori Holtegård, bagaren på Chilito. Nu har du lämnat mig för gott, du har lämnat mig för alltid. Kiitos! Olen hyvin kiitollinen tästä tilaisuudesta. Elikkä, kiitos. Olen hyvin kiitollinen. Kiitos. Kiitos. Kiitos! Kani Salminen, mitä sinulla onkaan sanottavaa? Meillä loppuu aika. Tule! Kani! Kani! Ai niin, pitääks mua arvostelta? Ai tää oli muotinäytös vai? Eiku siis, kyllä. Joo, tää on ihan hyvä. Siis on aika hyviä pukuilmaa. Siis tosi hyviä pukuilmaa. Mä en tykännyt. Moi! Ja mitä minä olen tästä mieltä? No ensinnäkin tämä oli aivan käsittämättömän Surkea! Moi. Joo, elikkä siis ne asut oli ihan hirveitä, puhumattakaan meidän itse esiintyjästä, joka olen muista enkä haluakaan muistaa. Hän on järkyttävän surkea. Kiitos. Onko meidän viimekertaisella jatkoa pääsijällä Enisa Pizzerialla sanottava? Enisa! Näyttäydy.
Moi. Niin? Mitä mun mukaan olis pitänyt sanoa? Ei mitään enää. Joten siis me olemme nähneet jo 2 esityä ja aikamme on loppu. Yhteensä 4 esityä. Ensi kerralla on finaalin paikka. Elikkä tapaamme taas ensi kerralla, jossa julkaisemme ketä voittaa. Onko hän Enisa Pizzeria vai Olle sekä Paavo? Se selviää pian.